tämän laulu- ja musiikkijuhlakokouksen lopuksi jättäisin täältä Jumalan sanasta erään jakeen. Se on psalmien kirjassa. Psalmissa 56, sen ensimmäisessä jakeessa yksi lause. Taikka minä luen tämän koko ensimmäisen jakeen alkuosan. Psalmi 56 ja 1. Veisuun johtajalle veisataan kuin mykkäkyyhkynen kaukaisessa maassa. Daavidin laulu. Veisataan kuin mykkäkyyhkynen kaukaisessa maassa. Daavidin laulu. Minä uskon, että te hämmästelette yhtä paljon kuin minäkin tätä Jumalan sanan erikoista sanan paikkaa. Minä uskon, että muistatte, että kyyhkynen, se oli Raamatun eläimenä uhrilintu. Vanhan testamentin päivinä, jolla oli varaa, hän toi uhrieläimen Jumalan alttarille uhrikaritsana taikka lampaana. Jolla ei ollut varaa tällaiseen, hän toi parin kyyhkysiä ja uhrasi nämä kyyhkyset Jumalan alttarilla Herran edessä. Kyyhkynen tunnetaan siis vanhan liiton ja uuden liiton lehdilläkin alttarin uhrilintuna. Tässä Jumalan sanassa mainitaan, veisataan kuin mykkäkyyhkynen kaukaisessa maassa. Minä olen joskus, ystävät, oikein toivonut sydämessäni, että minä olisin saanut kuunnella tuon linnun laulua. Tämän linnun, joka oli laulunsa katkaissut, joka oli soittonsa taikka viserryksensä, jos nyt käytetään lintumaailman kieltä, joka oli viserryksensä visertänyt, soittonsa soittanut, laulusta oli leikattu sävelet poikki. Laulu oli mykkää. Minä en tiedä, onko täällä juhlassa tänään joku, jonka laulu on sanatonta, mykkää, ilman säveliä. Tässä, kun me lauloimme edellä tätä laulua 67, kestävät kaikki lupaukset iäti voimassa. Verellä kalliilla Jeesus vahvisti sanansa. Hukkuissa maailmoiden, siirtyissä kukkuloiden, silleken uskoo Herraan, lupaus jäljellä on. Tämä on meidän laulukirjamme yksi väkevimmistä lauluista. Tämä on Leevi Petruksen laulu. Minä en koskaan unohda erästä kokemusta. Minä palasin joltain kokousmatkalta kotiin, Turkuun. Siitä nyt ei ole kovinkaan kauan aikaa. Jumalan työssä joskus jotkut kuormat lasketaan elämään niin, että tässä virassa, kun kuorma lasketaan hartioille, joskus on semmoinen kokemus, että herrailet sinä auta, herrailet sinä anna kantokykyä, minä en jaksa. Minä palasin joltain kokousmatkalta kotiin. Ja tuolla matkalla määrätyt Jumalan valtakunnan asiat olivat polttavina laskettu elämääni. Minä uskon, että olette kokeneet varmasti monet sitä, ystävät. Minä tulin kotiin Turkuun. Minä palasin silloin kotiin puolen viikon maissa. Minä olin ollut jossain kokoussarjassa, joka kokoussarja oli kestänyt loppuviikosta seuraavan viikon puoliväliin, siis alkuviikon päivät mukaan luettuna. Ja mä palasin kotiin sitten puolen viikon maissa ja menin Turussa torstai-kokoukseen erässä rukoushuoneessa Turussa. Jumalan asiat olivat painaneet elämäni niin, että minä olin aivan huutoa Jumalan edessä. Jumala vastaa, vastaa Herra. Minä muistan sen torstai-kokouksen.
toivon mukaan tässä maassa iäti. Kokouksen johtaja ja puhuja ei aavistanut, mikä taistelu, mikä kuorma Jumalan työssä oli laskettu elämääni. Hän sanoi, että laulamme nyt tämän laulun, 67. Kestävät kaikki lupaukset iäti voimassa. Te olette kokeneet, ystävät, että Jumala joskus antaa virvoituksensa sanan ja laulun kautta, jotka siivitetään ja synnytetään taivaassa. Tuossa torstai-kokouksessa tämä Leevi Petruksen laulu sai aivan eri merkityksen omassa elämässäni. Ja minä muistin tämän laulun syntyvaiheet siinä istuessani. Ja Jumala antoi erikoisen kokemuksen tämän laulun sanoman kautta, jota tuskin tulen täällä maassa unohtamaan. Kun Leevi Petrus, minä mainitsen teille tämän, minkä Jumalan pyhä henki muistutti minulle. Minä olin kuullut siitä, taikka lukenutko aikaisemmin. Leevi Petrus oli jossain kokoussarjassa Etelä-Ruotsissa. Siitä on kymmeniä vuosia, kun tämä laulu on ilmestynyt. Tämä on muuten rakastetuimpia Jumalan kansan keskellä. Leevi Petrus oli jossain kokoussarjassa Etelä-Ruotsissa. Ja tuossa kokoussarjassa Jumala ilmestyi väkevästi. Herra paransi sairaita siellä Raamatun tavalla. Monet vaikeasti sairaat saivat kokea, Herra Jeesus on parantaja myöskin. Ei vain syntiemme sovittaja, mutta hän on myöskin parantaja. Raamatun Jeesus on väkevä kolmella alueella. Hän on syntien sovittaja, hän on parantaja, hän on pyhällä hengellä kastaja. Ja nämä väkevät alueet eivät saa koskaan julistuksestamme vaieta. Tuon kokoussarjan väkevä sanoma oli, hän on myöskin parantaja. Siellä Jumala lunasti sanansa sitä seuraavin tunnusmerkein ja ihmein. Kesken tätä kokoussarjaa, missä Leevi Petrus on, hän saa puhelinsoiton Tukholmasta kotoansa. Ja puhelinsoitossa sanotaan näin. Tule nopeasti kotiin, vaimosi on sairastunut vaikeasti. Veli Petrus kertoi omana kokemuksenaan, minä olin toisille julistanut parantumista Jeesuksen sovintohaavoissa, myöskin ruumiillisista sairauksista. Ja Jumala oli lunastanut sanansa, monet olivat parantuneet. Nyt tämä elämän alue astuu omaan kotiini, puolisoni elämään, vaimoni kohdalla, joka läheisin on tässä maassa. Hän joutuu matkustamaan kesken kokoussarjan kotiin Tukholmaan. Kokoussarjaa jäävät jatkamaan toiset. Ja kun hän tulee kotiin Tukholmaan, hän heittäytyy työhuoneensa lattialle ja hän sanoo, Jumala, minä olen sanasi virkaan asetettuna saarnannut, sinä olet parantaja. Nyt minun oma vaimoni on sairaana. Herra, osoitatko nämä kunniasi näissäkin vaiheissa? Jumala, osoitatko nämä armosi tässäkin minun vaimoni kohdalla? Ja siinä syntyi tämä laulu, siinä lattialla. Ja vain nämä kaksi ensimmäistä säkeistöä, jos teillä on laulukirjanne, niin katsokaa. Nämä kaksi ensimmäistä säkeistöä ovat aivan erilaisia kuin sitten kolmannesta säkeistöstä eteenpäin. Tämä laulu on nimittäin syntynyt kahdessa eri vaiheessa. Siinä, kun hän kipuilee kodissansa oman vaimonsa sairauden alla, Jumala antaa hänelle kokemuksen, Leevi Petrus, kestävät kaikki lupaukset iäti voimassa, verellä kalliilla Jeesus vahvisti sanansa. Hukkuissa maailmoiden, siirtyissä kukkuloiden, sille ken uskoo Herraan, lupaus jäljellä on. Laulu jatkuu sitten.
Luokkoni Abraham muinen silmäsi tähtiin. Niitä kun lasketsa kasvaa, uskosi toivoskin. Kun hän on siinä Jumalan kasvojen edessä, laulu muuten katkes tähän. Nämä kaksi ensimmäistä säkeistöä syntyi vain niissä vaiheissa. Ja Jumalan pyhä henki osoitti hänelle. Jumalan mies, palvelijani, katso kuin Abraham muinoin. Sinun laulusi voi olla mykkää tänä päivänä. Se voi olla sanatonta, siivetöntä. Se saattaa olla poikkileikattua, mutta Jumalan lupaukset kestävät, hallelujaa. Mykän kyykky se laulu, kun alkaa soida, siinä on jumalallinen tunto, hallelujaa. Sitten tämän laulun kolmannesta säkeistöstä tähän kuudenteen saakka. Laulu on syntynyt erikoisissa vaiheissa. Jumalan kansa joutui syvän vainon alle Ruotsissa. Ja Jumalan kansan päälle heitetään lokaa oikein heittämällä. Ja tämä kansa saa kokea, vieläkin Kristuksen verellä lunastetut ovat ulkopuolelle leirin heitettyjä. Sanomalehdet ovat täynnä pilkkakirjoituksia. Maailman huulilla on vain rienauspuheet Jumalan kansasta. Ja näissä vaiheissa syntyy tämän laulun kolmannesta kuudenteen säkeistöön olevat sanat. Jos te katsotte tätä laulua, te ymmärrätte, että niin se on täytynytkin tapahtua. Tässä sanotaan kolmannesta säkeistöstä eteenpäin. Usko, kun yö sinut yltää, sammui aurinko. Neljäs säkeistö. Usko, kun maailma vainoo, kanssasi pätsihin. Viides. Usko, kun ystävä pettää, jäljellä Jeesus on. Kuudes. Uskoen kaikessa kestä, koht olet kotona. Ystävät, Jumala on uskonut kansallensa syvimmät kokemukset tuskan öissä. Kauneimmat laulut ovat syntyneet erämaan ahjossa, jossa laululta on sävelet lakkautettu. Jossa sanat ovat loppuneet, jossa soitot on soitettu. Siellä Jumala alkaa muovaamaan uutta. Lauluun alkaa tulla kantavuutta, joka mykkänä nousee Jumalan kasvojen eteen. Soitto sävelleten nousee Jumalan valtaistuimen ilmapiiriin. Ja kun se nousee yön alta, siinä on tuskan tulissa koeteltu tunto. Ja se on lunastettu, ystävät, kovalla rahalla, jos näin sanomme. Ja usko Jumalaa ei ole vaan jotakin, vaan siinä on saatu kokea. Mykkä kyykkynen on pantu laulamaan vasta Jumalan käsien alla. Minä lopuksi mainitsen erään kokemuksen. Olimme jossain kokoussarjassa täällä Suomessa. Se kokoussarja ei ollut rukoushuoneessa eikä temppelissä, vaan erään suuren koulujuhlasalissa vietettiin tuota kokoussarjaa. Se oli jossain kaupungissa täällä Suomessa. Minä muistan sen lauantai-illan niin kuin se olisi ollut eilinen lauantai-ilta. Kun kokous oli päättynyt, juhlahuone oli ainakin näin suuri kuin tänäkin. Sinne sopii satoja kuulijoita. Ja tuona lauantai-iltana tuon koulun juhlasalissa oli ystäviä läheltä ja kaukaa tullut Jumalan sanan ääreen sen kokoussarjan aikana. Ja sitten kun kokous päättyy, ihmiset lähtevät koteihinsa lauantai-iltaa viettämään. Jumalan sana oli tuotu laulettuna ja todistettuna väkevästi esille. Toiset poistuivat, kuorelaiset laittoivat kitaroitaan pussiin siinä kokoushuoneen etuosassa. Ja eräs saarnaaja veljeni oli vielä siinä mukana. Meitä oli joitakin. Toiset kuulijat olivat jo kaikki lähteneet. Se juhlahuoneen aivan viimeisissä penkeissä istui eräs vaimo, eräs naishenkilö. Hän istuu
pääkäsien varaan painettuna. Ei katso meitä eikä katso toisiakaan. Hän itkee niin hillittömästi siinä penkissä. Minä kävelin hiljaa sen koulujuhlasalin reunalla olevaa käytävää sinne takaosaan. Minä istuin siihen penkkiin tämän vaimon viereen ja minä kysyin häneltä, sanokaapa minulle, onko teillä joku erikoinen asia, mikä on jättänyt teidät tänne kokoushuoneeseen, kun toiset ovat poistuneet? Tämä vaimo ei nosta katsettaan käsiensä varasta. Itkee ja hän sai itkeä. Joskus on ystävät hyvää itkeä Jumalan käsissä. Sitten lopulta hän saa sanotuksi jotain ja jatkaa näin. Saarnaaja, minä olen ihminen, jonka elämästä on laulu loppunut. Minä olen äiti, jonka elämässä ei ole koskaan enää oikeutta riemuun. Ja jatkaa. Minun kodissani ovat syystuulet puhaltaneet lupaa kysymättä. Kotini kynnyksen yli astui oudot viimat, lupaa kysymättä. Ja sanoo sitten näin. Eräänä päivänä mieheni ja mieheni veli joutuvat riitaan kodissani. Ja mieheni tarttuu aseeseen. Ja ladattu ase tässä kädessä. Hän on tuhoamassa veljensä elämän. Minä juoksen tähän veljesten väliseen tappeluun. Ja kun ase laukeaa mieheni kädessä, minä seison tämän laukeavan aseen välissä. Ja luoti lävistää minun oikean käteeni. Ja tämä luodin lävistämä oikea käsi on halvaantunut. Minä kannan iät ramman ihmisen halvaantunutta kättä mieheni ampumana. Sitten jatkaa näin. Kun mieheni pidätettiin, lapset menivät seuraavina päivinä kouluun. Missään ei kuullut muuta kuin huutoa, tuossa kulkee murhaajan lapsia. Tuossa kulkee murhaajan tyttö ja poika. Meidän elämämme on suoranaista piinaa päivästä päivään. Meidän elämämme taivaan kulussa aurinko on laskenut iäksi. Sitten hän sanoo näin. Sanokaa minulle saarnamies, vieläkö minä joskus voin kokea Jumalan armoa elämässäni ja uskallanko minä odottaa sitä myöskin kotiini elämään. Minä sanoin tälle äidille näin. Kuulkaa äiti, joskus kun laulu on mykkää, joskus kun elämä on vaiti olemista, silloin jäädään Jumalan käsiin koko painolla. Me polvistuimme siinä yhdessä Jumalan kasvojen eteen. Tämä hätääntynyt äiti, jolla ei ollut oikeutta lauluun riemuitsevien kanssa. Siellä, missä kuljettiin triumfisaatossa, tämä äiti ei ollut niitten tuttu. Hän oli outojen teitten matkaaja. Siinä me polvistuimme Jumalan kasvojen eteen. Ja jätettiin elämän mykkyys Jumalan käteen kokonaan. Minulla oli oikeus julistaa hänelle synnit anteeksi Jeesuksen maahan vuotaneessa veressä. Tämä oikeus meillä on Jumalan sanan perusteella, ei itse otettuna, mutta Jumalan sanan perusteella saarnatehtävään asetettuna meillä on tämä oikeus Jumalan alttarilla. Minä julistin tälle äidille synnit anteeksi maahan vuotaneessa veressä. Ja kun me nousimme sen lauantai-ehtoon koulun juhlasalin penkin äärestä aloittamaan uutta
silvoitusta. Tämä äiti lähtee koko kasvot loistaen. Ei ulkonainen tilanne kodissa muuttunut siinä silmänräpäyksessä. Muuttuko seuraavassakaan, sen osaamme aavistaa. Mutta äidin sydämeen oli laskettu Jumalan maan sävelet. Samaa mitä enkelit laulavat jouluyönä. Katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on syntynyt vapahtaja. Vapahtaja syntyy tuossa sydämessä tuona lauantai-iltana erään suomalaisen kaupungin koulujuhlasalissa. Minä olen tavannut tämän vaimon monta kertaa sen jälkeen. Suuhun on laitettu Uudenmaan laulu. Suuhun on laitettu Uudenmaan virsi, joka ei tule rapakoitten ääressä. Ei se tule toisarvoisissa paikoissa. Ei se tule lillilallu olemisessa. Se tulee Jumalan anteeksi antamuksen kokemuksessa. Hallelujaa, kun se entinen otetaan pois ja koetaan, mitä Jumalan sana sanoo. Hän nosti minut ylös turmion kuopasta, lokaisesta liejusta. Asetti minun jalkani kalliolle ja laittoi minun suuhuni uuden virren. Ylistyslaulu Jumalalle, sen kuulevat monet ja pelkäävät Herraa. Tätä tapahtuu, ystävät, kun Jumalan laulu laitetaan syntisen miehen ja naisen sydämeen. Siinä on vasta oikeeseen juhlaan. On oikea tunto laulaa. Minä olen saanut kokemukseni virittäjältä, josta tulee sävelet, josta tulee sanat, josta tulee kokemus. Tätä on, ystävät, laulaa Jumalan kansan riveissä. Kun nämä nuoret ovat laulaneet, minä ihailen näitä veljiä, nuoria Jumalan seurakunnan miehiä, ystäviä. Monia teistä, rakkaat, säilyköön elämänne Jumalan käsissä autuvasti. Teillä on oikeus laulaa, teillä on oikeus riemuita. Teidät laitettiin laulamaan kuninkaan vastaanotolla. Ja siinä laulussa on oikeat sävelet. Se synnytettiin Kolkatalla. Ja Kolkatalla synnytetty laulu, se menee perille aina, kiitos Jumalalle. Siinä on sointu, jossa laulussa keskeisenä sanomana on, sinun syntisi annetaan anteeksi Jumalan pojan maahan vuotaneessa veressä. Tällä tavalla, ystävät, lauletaan Jumalan kansan keskellä. Laulatko sinä? Laulatko? Soitatko sinä? Minä nyt tarkoitan näitä ulkonaisia soittamisia, laulamisia erikoisesti, vaan sydämessäsi laulatko, soitatko Jumalalle? Onko siellä sävel, joka nousee valtaistuimelle saakka? Ja eräänä päivänä, sanon senkin vielä lopuksi, kun me seisomme valtaistuimen edessä, sielläkin lauletaan vain karitsan virttä, ei mitään muuta. Ei lauleta edes, että kotimaani ompi Suomi, eikä muutakaan kaunista, vaan siellä lauletaan karitsan virttä, hallelujaa. Jotka ovat vaatteensa valkaisseet karitsan veressä, he seisovat valtaistuimen läheisyydessä, ja silloin Niilomäen päälläkin on kymppilaulussa, hallelujaa. Minun lauluni aihe on Jeesus. Herman Plomerus ei saa enää kuutosnumeroaan opettajaltaan, vaan Herra Jeesus antaa sen täyden kympin. Ja minusta tuntuu, että se valtaistuimen edessä annetaan enemmän. Kiitos Jumalalle. Siellä on laulun alkusävelenä ja loppuakordina sanoma Jumalan pojan verestä. Voi mikä riemu. Se on parempi aloittaa, ystävät, tätä säveltä täällä maassa. On autuvampaa aloittaa laulaminen maassa, ja sitten sitä voi jatkaa siellä kotona, jolla laululla ei ole loppua koskaan. Tämä laulujuhla loppuu nyt tähän. Kotona ei lopu. Se on riemullista, että siellä jaksetaan laulaa. Ei äänet ole sorakunnossa, eikä ylivirityksessä, eikä alivirityksessä. Siellä laulu soi aina parhainta mahdollista. Se on kuin vetten pauhu, hallelujaa, hallelujaa. Kultainen aamu, kultainen soitto,
Jumalan rannoilla. Me olemme siellä kohta.